Niin, Teemu Tamminen. Peli on ohi ja ensimmäinen Mestareiden liigan peli sinulla ja joukkueella. Minkälaiset fiilikset jäi? No nyt on kiva mennä kotiin, vaikka tuli tasuri, mutta kyllä aika huippea fiilis. Tuntuu kuin nuorella pojalla, että mihinkään ei satu ja missään ei tunnu mitään. 60 minuuttia pelasin ja hieno fiilis. No mitäs toi vastustaja? Jäikö jotain semmoista, yllätyitkö jostain asioista? No ei, kyllä me oltiin käyty hyvin tää joukkueen läpi, että Kintaras on tehnyt hyvää työtä taas. Tiedettiin kaikki kuviot ja koko joukkue tiesi mitä tehdään ja maalivahti pelasi hyvin. Niin hyvä tulos. No entäs omassa joukkueessa, yllättikö joku asia? Tai pelaajat? No ei. Kyllä me tiedät, tänään kun käytiin syömässä aamupäivällä, niin se tahto, mikä sieltä niinku huopui, niin sen tiesi, että tänään tulee tulosta. Että tiedettiin, että siuntiopeli on vaikea, kun emme mietitty sitä ollenkaan. Oltiin keskittyneet tähän otteluun ja tässä on nyt tulossa. Hyvä, kiitoksia. Yes.